nuotiopaikasta kun mennään alas, silloin kun me tultiin, niin vähän matkaa kun alas pudottelee, niin siinä on hyvän näköistä metsää sit niinku jää eteen. Se on vähän niinku tossa noin toi metsä. Mä en tiedä, saako sinne ajaa vaan. Oho. Ai niinku kaato ei riittänyt. Laita mun jalka. Joo. Toi on vaan. Tossa. Kestääkö?